Tää on sinne semmosen niinku pahan nyrppän kerran on päässyt sille, että... Tuo melkein näytti niinku selkeimmältä niinku kalana tätä, mitä tässä niinku silleen on ollut. Tuo melkein se näytti, että ihan kuin olisi oikeesti... Kato, taas on tuolla. Taas on tuolla 17 metrin päässä joku ihan kuin... Olis lipunut sinne. Onko? Niin kato, tässä on matalikon reuna. Ihan kun tuossa reunan keskustan puolella olisi ollut pari kertaa. Sitten pari niin näytöstä tällainen. Olet kyllä ihan vittu puuhata. Sitten kun eihän sitä tiedä mitään kaloja. Jos on nyt. Kai sillä lohella on vahva pyrkimys ylös tänne. Tää on tosi paljon siinä linjassa, mistä se tuolla, kun ne ampuu. Osa varmaan tuolta jakkaa tosi keskirännin, niin tää tulee tätä reunalta. Tää on niinku periaatteessa sitten niinku jo matala päällä. Tästä kohta lähtee, niin ei tule leivattu turun. Kato mikä tuossa on, mikä 16 metrin kohdalla on vähän niinku... On nää vittu lohi. Ja tässä ne on se lohiparvi. Katoin mie ihan oikein tästä luotaan. No se tässä... On se selvä. Live-luottamalla löytyy lohiparvi. Tärppi on siitä. Täh. Tässä on. Olihan se siellä vieläkin. Kummasta se oli virallisesti? Molemmat.
nyt vähän edes tuota vähän iso korkeaa. Sitä tuoksikin vuotta. Siellä ylhäällä roos. Tää on vähän isompi kuin tänään äsken aluksi. Hei joo. Tähän oli show. Tää vittu 10 kilon kalaa.